tuli sit väsättyä tommonen noin. Mokkapala. Hysellys. Semmosta. Ja ohjeenkin voin näyttää. Kirjoitin sen nopeasti. Hetkinen pieni. Tässähän se on. Oh. Ottakaahan hopsista ylös. Eli ton verran tulee siihen, mikä laitan uuniin. Eli 5 dl vehnäjauhoja, 4 munaa, 3 dl sokeria, 2 dl maitoa, 200 grammaa voita, 3 ruokalusikallista kaakaota, 3 teelusikallista leivinjauhetta, 2 teelusikallista vaniljaa sokeria. Ja sitten siihen päällystykseen niin tulee voisulaa 50 grammaa ja sitten 5 ruokalusikallista vahvaa kahvia, mielellään kylmää, ja 1 ruokalusikallinen kaakaota, 2 teelusikallista vaniljasokeria ja 1 niinku paketti tomusokeria. Meksikin oli sille ihmeessä, mitä vittuu. Eli sitten niinku sulatatte sen rasvan ja annatte sen rasvan jäähtyä. Joo, ja vatkaa sokeria ja munaa vaahdoksi. Eli ne 4 munaa ja sokeria, mitä nyt siinä sanottiin, niin vaahdoksi. Ja sitten kuivat aineet sekoitat yhteen niin kuin ennen kuin laitatte munaa ja vaahdon sekaan. Ja sitten voita, ne jauhot ja sitten niin kuin toi maito, niin vuorotellen kaikkia laitaa. Mutta mä söhälsin alussa jo, niin se ei haittaa. Sitten voi sulla tuossa kuortukseen, niin sen voin sulatatte ja kahvin keitätte ajoissa, että se on viilentynyt. Ja sit nuo jauhot sekautat ensinnäkin ihan alussa, niinku sekaisin keskenään. Ja sitten lisään noin voi sulla ja vahvan kahvin siihen sekaan. Sit sekoitat hyvin, niin se kovettuu. Sitten äkkä nopeasti laittaa tohon noin pielle, niin se kovettuu siinä sitten nätisti. Nopparelle ja voi laittaa, jos haluaa. Tai suklaa, rouhetta tai ihan mitä itse haluaa. Herkullista. Näihin makuihin.